Mä edes välittänyt siitä helvetin rahasta. Pääasia, että bileet jatkuu. Ja bileet jatkuu 30 vuotta suurin piirtein. Hei, siellä on vielä tosi monta ihmistä, jotka katsotte meidän jaksoja aktiivisesti, mutta ette ole vielä seurannut meidän kanavia, niin pistäkää hei kanavat viimeinkin seurantaa, että meillä on erinomaisia vieraita tulossa nyt lähiaikoina, ja tänään oli yksi semmonen, ja tää herra ei paljon esittelyitä kaipaa. Eli meillä oli tänään vieraan rock-legenda Andy McCoy, ja tää on Ilmiö podcast. Tänään kuule vuorossa Andy McCoy. Mahtavaa, että pääsit paikalle. Tätä ollaan molemmat odotettu erittäin pitkään. Joo, ihan mahtava juttu, että pääsit paikalle. Kiitos paljon, kiva käydä. Mä en anna paljon näitä podcasteja, on niin monta turhaa. Internet tarjoaa paljon, mutta suuri osa on roskaa. Katoin pari teidän juttuja, niissä oli jotain syvyyttä, mitä suurimmasta osasta puuttuu. Mukava Kiitos kuulla. teille siitä. Saanko kysyä ihan mielenkiintoista, mitkä jaksot katoit, muistatko? Tai mitä No se ei kuulu teille. Mä voin kertoa lähetyksen, mä en mainosta ketään. Okei. Lähdetään tässä alussa sellaiselle kysymykselle, että sä oot rock-tähti, niin synnyit sä rock-tähdeksi vai tulit sä rock-tähdeksi matkan varrella? No synnyin tilanteeseen, missä musiikki ja taide tuli erittäin varhain mun elämään. Mun isovanhemmilla oli kitaroit, mandoliineja, hanureita. Mulla oli setiä ja niiden sukulaiset, jotka maalasi. Ja mulle tuli kai molemmat, vaikka se maalaus sit unohtui moneksi 10 vuodeksi. Se kitara alkoi elää omaa elämää. Mä vedin niinku akustista kitaraa. Sitä, mitä kaikki tekee tosi nuorena. Siellä oli Bachia, siellä oli jotain helppoa romani, niin helpoin versio Malageniasta, mitä voi löytää. Se kehittyi siitä ja eka sähkökeppi tuli, oliks mä 8, jotain, sitä 9-8. 13-vuotiaana mä tein ekan levyn. Se tuli ulos kuukautta myöhemmin ja viikkoa ennen mä täytin 14. Mä levytin sen, kun mä olin 13. Se tuli ulos, kun mä olin 14. Ja sillä tiellä mä oon vieläkin tavallaan. Paljon tuli treenattua kitarasoittoa keskimäärin päivässä? Mulla oli ihan itserääkkäyssysteemi. Niinkö. Mä panin nuotit eteen, jos mä treenasin jotain vanhaa italialaisia luttukappaleita, mitä oli käännetty kitaralle. Ja juttu oli, että mun piti klaaraa se 3 kertaa tai kello pantiin alkuun. Ja jokaisesta mokasta piti alkaa alkuun. Niiden piti mennä 3 kertaa täydellisesti ennen kuin mä siirryin eteenpäin. Ja toi oli siinä väliin 10-12 tunnin non-stop treenipäiviä. Mutta se on erilaista kitaraa, siis se on nuoteen kirjoitettu ja on erittäin, jos sä menet vähän niinkö improvisoimaan, heittää jotain juttuja väliin, sut dumataan heti, koska sä saat vaan soittaa, mitä nuoteen lukee. Ehkä mun lähiystäväpiiri, missä oli paljon bluesia, reggae 60-luvun loppu, 70-luvun alku. Ennen kuin suurimmat osat eurooppalaisissa oli edes kuulleet reggaeistä, niin se tuli aikaisin elämään. 50-luvun rock'n'roll, kaikki 60-luvun lakkaama, mitä kuuli, Tiioi Toppen ohjelmassa. Ja muutenkin radiossa, sieltä tuli Tamla Motownia, sieltä tuli siitä kaikki toi British Invasion kama. Ja klassista, kaikki erittäin laaja skaala, klassista arabista, intialaista ja niin edelleen. Miten olet todella aikaisin aloittanut niin tuo urasi, että olet ensimmäistä? No en mä sitä uraksi kutsunut alussa. Se oli vaan mun mielestä maailman nastoin juttu duuna.
hauskempaa jopa kuin foodis. Ja mä olin Die Hard foodis-fani ja pelasin. Eli sulle oli varmaan selkeä ja niin todella nuorena, että se on se juttu oikeasti, mitä haluaisit sitten tehdä. Ei, se selvisi matkalla. Okei. Tätä me vähän niin kuin haettiinkin, että se ei ollut sulle selvää, niin kuin, että sä et ole syntynyt. Eikö sä teet eri juttuja? Mun faija oli pankkiiri ja öljybisniksessä ja porvariperheestä. Ei musta oikein haluttu muusikko renttuu niinkö joku asiaaja tai tollanen pankkibisnis olisi ollut varmaan sopivampi mun faija vainaa makuun. Mutsin mielestä on niin, että mä menin omaa tietäni, vaikka kaikki koulut jäi kesken. Paitsi kansakoulu, mä olen vikavuosi, joka kävi kansakoulu, mutta lukiot, taidekoulut. Tuli keikkoja ja mä nautin niin helvetisti siitä, antaa jengille hyvän fiiliksen ja saa sen 10-kertaiseksi takas. Se on live-viva tilanteessa niin ihanteellista. Joo. Helvetin kiva. Millainen fiilis se on oikeasti ollut, kun on niin nuorena, sitten sekin taisi aloittaa jo keikkailu joskus 14-15-vuotiaalta, niin tuntuuko se oudolta siinä iässä, kun rupesi niin ihmiset jo tunnistamaan sitä? Se tuli asteittain, että mä en ehkä itse huomannut ennen kuin mä aloin yksi päivä huomasin, että vittu kaikki tietää kuka mä oon. Ja siinä vaiheessa siinä tuli tietenkin huono influenssi elämään, kun sä elät kiertävän muusikon elämässä. Tapaat jätkiä, jotka on tehneet sitä 50 vuotta. Sä tapaat kaiken maailman sekobortseet, päihteet tulee kuvioon. Kaikki nämä vaihteet piti käydä läpi. Ja mä oon iloinen, että mä kävin ne läpi, koska mä en ole sama ihminen. Mä olisin varmaan tuomitseva kustipää. Niinkö mä en siedä tiettyjä juttuja, niin kuin rasismi ja niin edelleen. Ja sitä, että jos joku on nalkis jonkin lääkkeihin tai jotain, että se on rikollinen. Ei, se on sairaus. Se on ihme, että alkoholismi on sairaus, mutta joku yrtin poltto on rikos. Suomessa ja valtio myy alkoholia. Yrtti kasvaa jopa villinä. Et kumpaan sä luotat, ihmiseen vai Jumalaan? Mä luotan Jumalaan. Eli se jotain aika paljon niin puhuu just tuosta, että sun mielestä pitäisi just niin enemmän alkoholi olla laitonta kuin just niin kannabis. No eikö se, jos sä otat kaikki lääke ja niin sanotut laittomat huumeet, yrtti, siis kannabis ei ole mun mielestä edes huume, se on stimulantti. Niin alkoholin maksaa yhteiskunnalle enemmän. Okei, ne saa enemmän verorahoja, koska se on laillista. Jos ruoho olisi laillista, en mä ole ikinä nähnyt kenenkään elämässäni. Ja mä oon nähnyt dullapäitä. Mä oon ollut Jamaikan, Intian, asunut molemmissa jonkun aikaa. Ja muissa mestoissa ympäri maailmaa, missä on osa kulttuuria. Ja ne paheksuu juuri alkoholin käyttäjiä, juuri niin kuin kaikki nämä Väli-idän maat. Ja onhan siinä varmaan aika syväkin syy. Missä Suomessa jostain syystä annetaan tällä hetkellä, toivottavasti ei ikuisesti, niin sanottu sokea silmä. Ja pahin käyttäytyminen on jäänyt mun toisessa kotimaassa, mikä on Ruotsi. Tämä nollatoleranssi. Yksi perheenjäsen kirjoittaa kirjeen, että sulla on joku ongelma, jos sä voit joutua pakkohoitoon. Me mennään takaisin siis drakonian aikaisille lakipykälille, jos tuollaista annetaan tapahtua. Menee lähelle fasismiin, natsijuttua.
Näet se idea, että se on muuttumassa hyvään suuntaan, koska yleisesti ottaen maailmalla... Ainakin tietoisuus on menossa hyvään suuntaan. Ja kyllä mä uskon, että se menee hyvään suuntaan, mutta jotenkin tiettyjen ihmisten, ja tavallisesti nämä on ne, joilla on erittäin paljon rahaa, isot industrialistit, ne on ne, jotka omistaa nämä isot distillerit, jotka tekee viinaa megamäärissä. Kyllähän ne tietää, että se söisi niiden markkinaa ja ne haluaa pitää kiinni. Se on ihme, että ahneus syöttää ahneutta. Sama myös lääkeyhtiöt. Sama myös lääkeyhtiöt. Jotka... Lääkeyhtiöt on mun mielestä yhtä rikollisia kuin katudiilarit. Kyllä. Mä en näe niissä mitään eroa, vaan että jostain siis laki suojelee niitä. Kyllä, just sitä tarkoitinkin, että niin kuin lääkeyhtiöt hyötyy myös siitä kannabiksen laittomuudesta, koska ei tarvittaisi välttämättä masennuslääkkeitä tai kipulääkkeitä. Kuka vaan voi heittää siemenen maahan ja se kasvaa itsestään. Sillä lähin sukukasvi on nokkonen. Siksi sitä on kutsuttu weed. Weed on englanniksi rikkaruohoa. Se kasvaa missä vaan. Mutta on hieno nähdä niin nyt, mitä esimerkiksi yhdessä podcastissa puhuttiin tässä niin esim. Psykedeeleistä, miten on niin muuttunut niihin tuo suhtautuminen maailmalla, niitä ruvetaan tutkimaan enemmän. Mun mielestä sillä on isoit plussia, mutta se ei ole heikkoa päisille. Kun mä kasvoin nuoren Tukholmassa varsinkin, me käytettiin paljon LSDtä ja se oli jotain hippidipi itsensä etsimistä joillekin, ei mulle ja mun frendeille. Meille se oli vaan kikatusta naurua, kattokaa kun kaikki venyy. Mut sit jotkut skitsahti, mulle se ei ikinä tehnyt mitään sellaista, mutta sekin kävi vanhaksi aika nopeasti. Näetkö, että se jotenkin amarti sun luovuutta ne ajat? Ainoa asia, joka on avartanut mun luovuutta, on ollut varmaan kannabis. Et mä maalaan, se avaa soittoa, improvisoinnin varsinkin. Et ne on positiivisia puolia, mutta niissä on myös haittapuolensa, että älä käytä liikaa kannabista, jos sä alat lukemaan partituuria, sä unohdat lukea tai alat unohtaa mitä sä luet. Et täytyy tuntea omat rajansa. Ehdottomasti. Kaikkea mitä käyttää pitäisi ottaa vastuullisesti. Ehdottomasti. Hei, jos mennään takaisin tuohon uraan, teillä, jos puhutaan vähän Hanoi Rocksista kanssa, varmaan aika iso aihe tässä, niin miten teillä silloin, kun ura lähti, tai kun perustitte niin yhtyeen, niin se taisi ihan silloin alkuun sanoa, että tästä tulee maailman paras bändi. Mulla oli se idis jo mun friendin kanssa. Sitten mä löysin Mike Monroe. Se lähti mukaan. Mike oli siihen aikaan erittäin helposti muovattava henkilö. Sillä Hanoi Rock sanoi, että mä annoin kaikille niiden nimen. Mä ihmettelin Samin kirjasta, kun se väitti, että se itse ketsi Sam Jaffan. Sillä mä annoin sille sen nimen. Kaikki tietää se, jotka oli ympäri. Niin kuin Mike Monroe. Bändin nimen. Mä kirjoitin kaikki biisit. Vittu, mä tein jopa ison osan niistä lavavaatteista itse. Kato. En mä tiedä. Ne on pudonneet väärälle puolelle tietää, koska kannattaa elää totuuden mukaan ja mitä tapahtuu. Nyt mä kuulin, että meidän tokasta Alpes Oriental Beatistä on löydetty multitrackit, jotka oli kadoksissa melkein 40 vuotta, 35 vuotta. En mä vuodet ei laskenut. 82, kauan sitten. Ja mä ihmettelin, että mä kuulin eilen, jos ne on löydetty vähän aikaa sitten. Ja ne ostettiin Johannaa. Mä ja Richard Bishop ja Seppo Westerinen. Richard osti sitten Seppon, että ne nauhat kuuluu meille. Et saa nähdä, pitää ottaa selvää tosta.
Mut mun musa on siellä. On siellä kai yksi Maikin biisi, mihin mä kirjoitin kertosäkeä. Yksi niitä harvoja Mike-biisejä siihen aikaan. Mitä fiiliksiä tuo nykyään herättää sinussa tuo menestysaika, se 5-6 vuoden jakso siellä, kun olit silloin ihan tuolla maailman kärjessä ja musiikin kanssa? Se oli sitä aikaa. Vikaa keikkaa katsoi TV:stä yli 300 miljoonaa ihmistä. Ja kun puhutaan tuollaisista ihmismääristä, ei sitä ikinä tajuu. Niin isoin keikka, minkä mä oon soittanut jossain Teksasissa preerialla, siellä oli yli 450 000. Ja sekin oli niinkö outoa, vaan se oli meri-ihmisiä. Et sä tunnu intimiteettiä yleisöön siinä. Se on vaan, että yritä soittaa niin hyvin kuin pystyt. Se on tullut mulle tärkeämmäksi niin kuin tää bändi, että ei ole mitään väliä. Jotain over the top pukeutumista ja hyppiä. Se on ympärinsä. Se on pikkuskideille. Pääasia, että bändi kuulostaa helvetin hyvältä. Eikö se ole se, mitä jengi tulee tekemään? Kuuntelen musaa, joka on hyvin soitettu, joka tulee täältä. Ei mitään helvetin urheilusuoritusta, missä sitten lauletaan hengästyneenä ja niin edelleen. Joskus, kun me oltiin nuoria poikia Hanoi Rockstars, me sekoitettiin noin vähän. Meni aika urheiluksi välillä. Ehkä joillain meistä vieläkin menee, mä en tiedä. Mä en seuraa, mitä ne muut tekee. Miten sitten, kun te aloititte, ennen kuin te olitte vielä kuuluisia, niin oliko se sitten vaikeampaa, kun teillä kumminkin tuli 3 niin kuin vahvaa persoonaa, teitä oli monta persoonaa, niin kun generoitte kuuluisuutta? Niin... Ei siinä ollut vahvoja persoonia. Mä ja Nasty Suicide ehkä. Jos puhuu vahvasti sellaisesta halusta, joka menee läpi. Oliko sitä bändiä vaikea niin kuin kontrolloida? Se Mike ei siihen aikaan piipahtanut mistään. Ja Sami oli vaan bändin skidi, se ei vinkunut. Kyse oli vaan saada. Ne jätettiin Suomen suosituin bändi, että me tehdään musaa, mitä me halutaan. Mä uskon, että se oli pitkälti ideologinen juttu, mutta me todella uskottiin, että me saadaan maailman paras bändi ja se olisi voinut olla. Ei kaikille, et sä ikinä voi tyydyttää kaikkia ihmisiä, mutta isolle osalle ihmisiä. Me päästiin helvetin pitkälle. Jos Räsällä olisi elänyt vielä ne 2 iltaa, tämä bändi olisi aivan kuolematon nimi. Meillä jäi Los Angeles loppuun myydyt keikat väliin. Se oli sääli. Mutta sinänsä outoa. Russell halusi aina Los Angeles ja sanoi, että se ei ikinä lähde pois, kun se pääsee sinne. No se pääsi sinne, eikä se ikinä oikeastaan lähtenyt pois. Ruumis vietiin kyllä Englantiin ja haudattiin. Eli se uskot, kun eikö teillä ollut jonkinnäköisiä riitoja ja kaikkia vähän siinä ennen jo sitä tapahtumaa? Niin kun meillä oli massiivinen following UK:ssa ja niin edelleen. Mutta uskot, että olisi kuitenkin siinä bändi jatkanut ja sittenhän te olitte just siinä breikkaamisen kynnyksellä, että olisi silloin oikein... megabreikkaamisen kynnyksellä. Niinkö, sitäkin on eri tasoja. Totta kai. Tuo on vaikea varmaan niinku kuvitella itsekin, kun yrittää miettiä että ylipäätään suomalaisen nuoren, miten suosittuja te olette oikeasti ollut siihen aikaan, mitä jos sanoit noita keikkanumeroita, niin ei sitä vaan voi yksinkertaisesti käsittää. Silloin ei ollut internetiä, silloin sun piti näkyä lehdissä, se tarkoitti, että sun täytyy soittaa helvetin hyvin, kaikki piti olla näkyvää. Ja mun mielestä mikä puuttuu vielä nykyäänkin, jonka promottorit on unohtaneet, on postereiden voima keikoista. Ei kaikki mene webiin. Kattelen, kuka soittaa tänään. Kannattaisi panna flyereita ja postereita dösäpysäkeille, sporapysäkeille, mun mielestä ainakin. Niin sillä sen näkee niin paljon laajempi yleisö kuin joka tsiigaa vaan tiettyä klikkiä internetissä tai tiettyä toista klikkiä.
että jotkut hyvät jutut on alkaneet unohtua. Jengi on alkanut tottua, että kaiken voi tehdä himassa Tietsikankaan. Meidänkin nyt pitää sitten rupea tekemään meidän podcasti-flyereita tarroina. Teidän kannattaisi. Mä uskon, että saisitte paljon isomman yleisön. Se voisi muuten olla bussipysäkille vaikka iso tarra, niin siinä ihminen, kun sitten sellaa puhelinta ja laittaa ja sitten kun ne alkaa näkemään niitä useammin ja useammin. Mä muistan yksi iso Hanoi-keikka, kun me mentiin taas isoimpiin paikkoihin. Meillä oli joku valtava, suurin piirtein tuon Fönärin kokoinen juliste, missä ei lukenut kuin Hanoi Rocks Live siellä ja siellä. Ne oli ympäri Lontoota. Parempaa mainosta ei voinut olla. Totta kai keikka oli loppuun myyty. Helvetti, sä et päässyt pakoon sitä mainosta. Ja ne oli pantu yhdessä yössä kuulemana kuuli. Joku 10 jengi. 5 autossa, 2 pääauto. Toinen ajo, toinen hyppäsi Riimaanperin kanssa. Täällä toinen veti seinälle ja seuraava. Vieläkö promot nykyisiä keikkoja, vaikka nyt mikä on tulossa, niin samalla tyylillä? Mulle hoitaa ihmiset jutut enemmän. Mä en enää, mä sanon, jos jotain on päin veetä, jos joku häiritsee mua. Mä en oo niin aktiivinen enää siellä. Kyllä. Ehkä mä oon saanut distanssia siitä. Mä oon päässyt tiettyyn asemaan elämässä, missä mä oon helvetin tyytyväinen. Vieläkö nautit ihan samalla tavalla soittamista? Tai kun kuuntelin Mä rakastan soittamista. Mä soitin tänään himas flamencoa pari tuntia. Mä soitin sähkökitaraa jonkun aikaa, kunnes tuli soittu, että mua venataan ulkopuolella. 2 tuntia aikaisemmin, kun mä odotin, mutta se oli kato. Mä sekoitin tämän radioajan mun hakuaikaan. Kyllä. Ja niin, ja sitten mä vielä maalasin ja tein pintakäsittelyä. Että on ollut tuottoinen päivä. Kaikkea luovaa taidetta. No, sitä, mitä mä oon aina tehnyt. Sitten kun kuuntelee teidän uraa ja koko Hanoi-juttu, niin olisitko tehnyt mitään toisin, jos saisit nyt päättää? Tietenkin voisi kelaa, että jotain juttua olisi pitänyt tehdä eri lailla. Se meni niin kuin se meni, enkä mä voi muuttaa historiaa. Mä toivoisin vaan, että jotkut niistä jätkit olisi paljon iloisempaa siitä lahjalta, minkä mä annoin niiden elämän, sen sijaan, että ne olisi katkeria vanhoja ihmisiä. Tuntuuko, että ne ei arvosta sitä vai? Se tuntuu niin oudolta. Niin oudolta. Minkälainen oli ajanjakso 01-09, kun palasitte vielä soittamaan Hanoi Rocksilla? No soitto oli handus, mutta mä voin sanoa suoraan, että mä ja Michael, kumpikaan meistä ei oltu fokusoitu vielä oikein. Me luultiin, että me elettiin periaatteessa niin kuin normaalit ihmiset, ettei me narkattu eikä me juotu. No Michael ei ikinä juonut, muita juttuja oli kuviossa. Mutta me valehdeltiin itsellemme. Ja sen huomaan niissä 3 levyssä. Vikas levy Street Poetryssa on hyviä biisejä, mutta ei ollut aikaa tehdä niitä kunnon. Ja se väli-LP, siinä on pari. Siinä on yksi Center of My Universe-niminen biisi, jonka mä kirjoitin vuosia aikaisemmin, jos mä todella pidän. Mutta on siellä paljon roskaakin turhaa, joka tarkoittaa, ettei oltu fokusoitu. Ja oli myös se, että Michael tuli jotain biisejä. Vittu Tarifi on ainakin kovan kuulonen, mutta niissä ei ollut järkeä. Mä olin niinku, ei väli. Onneksi mun ei tarvi enää kirjoittaa kaikkia biisejä, mutta ehkä olisi pitänyt. Niinhän alkuperäinen Hanoi tuli isoksi. Ei ole semmoista samanlaista paloa enää niin kuin tekemisessä kuin mitä oli silloin ekalla.
niin kuin ekalla 5-6 vuoden pätkällä? Ja mä voisin sanoa ihan suoraan, että meillä oli molemmilla pallo hukassa. Vieläkö, tätä on varmaan kysytty sinulle monesti, vieläkö voisi joskus nähdä Hanoi Rocksin soittamassa? Mulle tuli yksityinen tarjous, mutta mä en edes ole esittänyt sitä muille bändin jäsenille, koska mua ei mistään syystä huvita tehdä yhtä tai kahta helvetin keikkaa, vaikka sai 7-numeroisen liksan per keikka kulujen jälkeen. Miksi? Hieno kuulla, että olet erittäin onnellinen siinä tilanteessa, missä olet sitten tällä hetkellä. Mä nautin elämästä. Mä en ole ikinä kelannut huomista. Mä oon vaan tehnyt mitä mä teen. Mulla on aina ollut täys luottamus Jumalaan. Et jos mä käyttäydyn oikein ja mä oon hyvä ihminen, se näyttää mulle oikein tien. Ikävä myönnän, mä en aina seurannut sitä tietä nuorempana. Nykypäivänä mä teen. Ja niin tämä helvetin massamaterialismi, mikä on nykyään, niin miksi kerätä kaikki? No kuka mä oon sanonut, mulla on niin helvetisti kitaroita, mutta niitä on kertynyt vuosikymmeniä aikana. Tätä pitää olla tota ja pitää olla tätä. Mitä sä teet sillä, kun sä jatkat matkaa täältä planeetalta? Niin. Että mä oon ollut elänyt siudattua elämää. Oikeesti. Todellakin. Wow. Thank you God. Onko se ollut vaikea, että niin supertähteyden jälkeen niin sitten taas niin tulla sieltä, ettei olekaan enää siellä 300 miljoonaa ihmisen edessä? Niin onko se ollut ei sulle? Mua kiinnostanut ikinä se juttu, mutta mitä mä oon saanut helvetisti on respektiä muilta muusikoilta. Musta on tullut joku muusikkojen muusikko. Ja itse asiassa se on antavampaa kuin siitä, että kato Hanoi Rocksia markkinointiin alun perin teinibändinä. Se ei ole kestänyt kauaa meidän käyttäytymisen kanssa. Ei meitä voinut myydä kuin jotain New Kids on the Blockia. Ei todellakaan. Meidän elämäntyyli oli liian ristiriitainen, sanotaan noin, sellaisen imagon kanssa. Olla muusikoiden muusikko. On se helvetin hienoa tietää, että jotkut on maailman mun jotkut favorite artistit rakastaa mun musaa, jävät, jota mä diggasin skidinä. Se on koskettava. Niin, monet sanonut, oli kyllä Guns N' Rosesillakin, sanottiin, että sitä käy ikinä perustettu ilman teidän musiikkia. Joo. Se eka levy oli helvetin hyvä. Ja mä näin ne, kun ne oli pennittömiä. Vuodessa, kun ne oli rundilla, yhtäkkiä niillä oli enemmän rahaa kuin suurin piirtein vuosi puolitoista rundaamista. Sitten tuli Sweet Child of Mine. Ne oli Aerosmithin lämmittelijänä. Yhtäkkiä Aerosmith joutui lämmittelemään niitä. Kyllä mä oon nähnyt, kun kusi nousee ihmisillä päähän. Miten nousiko itsellesi päähän kusi siinä vaiheessa? Mulla ei noussut kusi päähän. Mulle tuli sellainen, että mä en välitä vittu mistään mitään attityydiä. Jos tulee ongelmia, me voidaan ostaa tiemme ulos siitä. Ja mä voin sanoa, että mut on ostettu ongelmista ulos. En ainoastaan mua Hanoissa, mutta henkilökohtaisesti 4 maassa, missä korruptio ei mukaan ole olemassa. Mä en voi sanoa maiden nimiä. Ja mä voin myös kertoa, että se ei ole halpaa. Erittäin kallis hobby. Joutuu niin pahoihin vaikeuksiin Pirkanraanan kanssa. Ei hyvä. Tuo on myös varmaan yksi sellainen asia, mitä on vaikea kuvitella, että minkälaisen
niin kuin mindsetin se luopi, jos sulla on rahaa niin paljon, että tulee sellainen olo, että voit tehdä mitä vaan, että ei ole periaatteessa... Joo, mä oon nähnyt sitä monessa. Uusrikkaat on sellaisia. Mulla oli taas se, että mä edes välittänyt siitä helvetin rahasta. Pääasia, että bileet jatkuu. ja bileet jatkuu 30 vuotta suurin piirtein. Miten sitten bileet jatkuu, niin onko sulla mielestä semmoisia pimeämpiä hetkiä, tai oliko siellä sellaisia niinku, oikeasti niinku pohjakosketuksiakin siellä? Tutkimus vankiloista, rehabeihin, kaikkea siltä välillä olla kipeänä jossain maassa, mistä ei tiedä missä on sitä lääkettä, joka vetää sen kipeyden pois. Mä muistan yhden kerran, kun mä olin 2 vuorokautta kipeänä. Mä olin opiaattiadikti silloin. Ja mä löysin Oldies Stationin radios, missä soi vaan vanhaa rock'n'rollia ja rhythm and bluesia. Ja kun sä käyt niitä refloja läpi, sä et voi nukkua, sä et voi. Kaikki lentää molemmissa päistä. On kuuma, on kylmä. Ei sitä voi selittää, edes sitä ole käynyt läpi. Mutta se musa piti mut järjessäni. Ja mä tajusin, että jumalauta kuinka healing, mikä se on helande, parantava voima musiikissa on. Ja sitten kun 48 tuntia, 50 tuntia oli mennyt, joku tuli sit vihdoin paikalle ja sitten mentiin taas. Bye bye. See you later. Sillä on kyllä oikeasti semmoinen parantava voima, jos puhuttiin yhden kanssa, joka oli meidän käynyt Amazonissa, oli 2 viikkoa siellä niin kuin trekkaamassa ja sitten ei saanut 2 viikkoa musiikkia kuunnella ja sen jälkeen kun pääsi sieltä... Niin kuin... Elämä ilman musaa ei ole hyvä elämä. Kyllä. Kelaa maailmaa, no korona on tehnyt siitä, rajoittanut sitä. Ja sekään ei ole hyvä juttu yhdessä mielessä, koska on pari yhtiöä, jotka nykyään periaatteessa kiristää levyyhtiöt tai ne omistaa kaiken ja ne syöttää erittäin huonoa musiikkia massoille. Tuosta olikin kysymys, että mikä on mielipide nykymusiikista? No, tällä hetkellä mä oon huomannut, että Suomessa on muodissa samanlainen paska istelmä kuin 60-luvulla ja 70-luvun alussa, vaan että siihen on lisätty diskobiitti tai joku vitun näitä nykybiittiskeidoi. Reggae suomalaiset ei ole ikinä oppineet soittaa, että sen ne vois lopettaa. Ja vaan, että kaikki on suomen kielellä. Anteeksi vaan, mutta suomen kieli on kieli, joka on tosi vaikea laulaa, että se kuulostaa hyvältä. Ruotsi on tosi helppo ja englanti on pehmeitä kieli. Tuleeko sinulla sitten ketään sellaista mieleen, joka osaa laulaa suomeksi? Niitä on. Dave Lindholm osaa laulaa suomeksi. Se taju ei liikaa y-ääni, a, o, u, pehmeitä ääniä. Ja on niitä jotain muitakin. Mutta sitten on monta, jotka, niillä ei vaan ole mitään idistä. Ne kelaa sanoja, mutta ne ei kelaa sanan soundia. Joka on yhtä tärkeä kuin sen melodia. Mitenkin silloin 70-80-luvulla? Silloinkin sieltä sanoi, että Suomen musiikki on ihan täyttä paskaa. No hyvin, silloin oli nämä Danit ja Armit, herregud, Tapani kansa, mamma mia, oli roskaa. Mutta meillä oli, mä saa kiitos Henri, että toit meille Hurriganesin, joo. Oli Harvey Gaines, oli myös hyviä bändiä, Vigut. Jostain siis Suomessa mentiin vähän musiikkisnobailun, paitsi Harvey Gaines ja Davel oli hyviä bändejä, Ben Lee ja niin edelleen, rock and roll band. Mut
oli hirveä tällainen, että pitää käydä Ogelissa opiskelemassa. Ja mä tapasin monta jäbää ennen kuin ne meni Ogeliin opiskelemaan. Ne oli aika lupaavia. Sitten kun ne tuli vekeen, kun ne valmistui, niiden identiteetti oli kadonnut. Ne soitti niin kuin kaikki muut. Oulun kylän pop-jatsopisto. Joo, sitten oli tää Klaus, mikä sen sukunimi oli, joka oli aina näissä. Joo, ja Klaus Järvinen oli tällainen kerran viikossa Levyraati-niminen ohjelma. Ja tää Klaus Järvinen aina haukkui kaiken englanninkielisen paskaksi. Sitten kun tuli jotain todella outoa suomalaisia, alkoi analysoimaan. Jäbä ei ollut musikaalisesti tarpeeksi taitava edes, että se voisi analysoida ne harmoniat ja vittu, että miksi mentiin terssistä kvinttiin tuossa ja niin edelleen. Oli hirveät elitismi, sanotaan näin. Mitä täällä ei tajuttu, paitsi Remu ja ne jäävät oli, että rock and roll ja bluesmusa on enemmän attityydi kuin se, että mennään näyttää, kuinka helvetin hyvin me osataan soittaa. Ja siinä on enemmän kyse tästä ja mun mielestä on vieläkin, vaikka tulisi kuinka paljon tekniikkaa, älä unohda tätä. Eikö Suomessa ollut tarpeeksi itse varmaisesti? No mä en tiedä, mulla ei ollut ikinä ongelmaa sen kanssa. Näitkö, että se vei teidät? Se oli onhan noita ujoja jätkiä ollut ympäri maailmaa niin taiteilijapiireissä. Oliko täällä enemmän tai vähemmän? Siitä on niin kauan aikaa, että en mä muista. Mä muistan vaan, että täällä oli hirveä kateellisuus, jos meni hyvin. Mites sitten, onko tämä muuttunut sun mielestä yhtään nyt, kun eletään vuotta 2020? Onko ihmiset sun mielestä vieläkin kateellisia, jos menee hyvin? Mä diggaan, että nuoret on niinkö, eka oli kai Bomb Funk MC ja sai maailmanlaajuisia hitin ja Straight from the Top of the Dome, hyvä biisi ja sit Ville ja ne muut jäbät, kaikki aina puhuu Villestä. Mä puhun koko bändistä, tiimistä, ne breikkas jossain mielessä. Ainoa sääli tää on, että valtio ei oikein, ne panee urheilijoihin näin vitun 3-4 vuoden karjääreihin hirveitä fyrkkiä. Ja huonoihin taidemaalareihin. Jos taidemaalari ei myy vittu yhtään taulua, ei se tarkoita, että se on Van Gogh. Niille ne antaa apurahoja. Antakaa niille, jotka myy, koska ne on se todellinen eksportti. Mutta Suomessa halutaan aina auttaa niitä, jotka helvetti ei edes saa 2 tyyppiä keikalle. Mä en taju sitä. Mikä sun mielipide on muuten, tai miten on muuttunut Suomeen kohtaan, kun silloin alkuurasta sanoit haastatteluissa, että niin kuin ikinä haluaisi asua Suomessa, että mieluummin asut vaikka Lontoossa, mutta nyt asut tuolla Karkkilalla. No, Lonto ei ole enää brittiläinen, se ei ole enää englantilainen. En mä voisi asua siellä. Mä asun siellä, kun se oli englantilainen kaupunki. Asua Suomessa on vähän nykyään, että mä voin asua missä vaan. Mutta mä pidän tästä maasta. Mä pidän nyt ja Ruotsissa. Mä pidän Euroopasta. USA on liikaa. Mä en tarkoita kaikkia siellä asuvia missään mielessä, mutta niin yleisesti se helvetin taalan jumaloiminen. Ja se jättää pahan mun suuhun. Miten sä puhuit Intiasta, että sä oot asunut sielläkin? Joo. Missäpä Intia? Ihan etelässä Kerala, Tamil Nadulla rajalla, ihan siellä Etelä-Kärjen lähellä. Mä oon tehnyt duunia Bollywoodissa ja niin edelleen. Aika siistiä. Tuli itse käytyä Goal tuossa. No Goal, mä kävin Goal joskus 70-luvulla, mä kävin uudestaan siellä 80-luvulla joskus, sit mä kävin joku vuosi sitten ja mä pelästyin, miten se paikka on niin muuttunut. Yksi kylä, missä oli 30 asukasta, oli nykyään pieni ja
turistihelvetti, missä oli 50 000 ihmistä. Joo, maailma muuttuu. Ei ole samanlaisia paikkoja enää. Kyllä niitä on, mutta ne kannattaa pitää hiljaisena ja salasena, niitä ei kannata mainostaa. Onko Karkkila yksi semmoinen? Se on ihan okei mesta. Siellä saa ainakin olla rauhassa. Todellakin. Kaikki ei tule pitää nimmaria tai selfie koko ajan. Vituttaako se nimmareita ja selfieiden pyytely? Vai tottuuko Se on osa duunia, mutta silloin kun se tulee mun yksityisajan, että sori, mun on pakko vetää vain. Et ei nyt, mä en oo duunissa. Todellakin. Oot sitä kuitenkin useamman vuosikymmenen saanut tehdä kanssa, niin kyllä se jossain vaiheessa väkisi rupeaa varmaan. Ja se on ihme. Ja toi ihmisten idolisointi on niin revasta. Ihmiset on vaan ihmisiä. Ja mä uskon, että kaikilla on joku lahja. Mä sain mielettömän lahjan. Te olette kaikki saaneet lahjan. Että te teette mitä te teette. Sitten kuin hyvin te teette sen. Riippuu varmaan intohimosta, kuinka paljon te aiotte tehdä duunia sen eteen. Mitä sargoite näytte siinä. Niin se olikin se eka kysymys, millä aloitettiin, että oletko syntynyt rock-tähdeksi, niin se oli vähän siinä kanssa ideana se, että jos oot syntynyt rock-tähdeksi, niin onko sinulla ihan normaalilla taviksella sun mielestä mahdollista niin kuin päästä sinne samalle tasolle? Vittu, mä olisin mielisairaalassa tai Sörkän vankilassa aika nopeasti. Hei, mitä tapahtui, kun olitte kuvaamassa elokuvaa ja tipuit parvekkeelta, niin se silloin joudut ihan niinku rullatuoliin, oliko näin? Joo, se oli kasvattava kokemus. Mä opin paljon minkälaista olisi olla, jos ei voida olla. Ja ei se sattunut ja se tapahtui aika nopeasti. Mutta ne jälkijutut, ne kesti kauan. Eikö siinä ollut lähellä, että se olisi voinut päättyä paljon pahemminkin? No hei, joka tilanteessa, jos joku kaatuu, on chanssi, että se päätyy pahemmin. Totta helvetissä oli. Mutta mä tulin taas lähemmäksi Jumalaa. Mä muistan, kun lekuri tuli, kun mä tulin tajuihin ekan leikkauksen jälkeen, koska ne antoi mun jonkun piikin, aika superpiikin. Mä heräsin 3 päivää myöhemmin ja mut oli leikattu kerran tai 2 kertaa klubissa. Mä tulin lähemmäksi jotain pyhää, jotain arvokkaampaa. Mä huomasin vaan, että tää on vaan yksi elämä. Ja mitä me tehdään tämän kanssa riippuu meistä. Kerään materiaali, leikkii jotain Jumalaa, ei todellakaan. Ja mä tajusin oman lahjani, että tää on siksi, että mä annan ihmisille hyviä fiiliksiä. Tää täyttää jonkun tarpeen, sanotaan niin. Kyllä. Hei. Mutta olihan siinä niinku outoikin juttu jo ennen, kun mä sain ekan jonkun tällaisen elämäntyöpalkinnon. Mä oon saanut kaiken maailman palkintoja. Edes itse muistan kaikkea. Pekka Pohjola, Remu ja mä, joo. Ja meidän piti soittaa kimpas ja mä ihmettelin, että mitä vittua. Ja sitten siellä oli jotain vanhoja äijä, jotka on ollut symfoniaorkesteri, sai elämänsä ja ne on niin 8 ja 9 ja mä istun siellä ehkä 29-vuotiaana ihmettelin elämäntyöpalkinto, mitä vittua. Sitten Pekka Pohjola katoo 5 minuuttia ennen kuin mun ja Remun ja sen piti soittaa ja 20 tyyppiä tai jotain etsii sitä. Löytyi sitten jonkun pubin pimeimmästä nurkasta vetämästä whiskyä niin paljon kuin se pystyi, mutta onneksi 5 minuutissa ei kerennyt paljon tai 10.
paljon vetää. Me vedettiin biisiä ja taas tuli joku idiootti pysti. Mä en oo niitä ihmisiä, jotka panee itsestään kuvia tai kultaplatinalevyjä palkintoja seinälle. Se toisi mulle koko helvetin ajan mieleen. Duuni, duuni, duuni. Ja mun mielestä ne, jotka panee niitä seinälle, ne on vitun narsistisia ihmisiä. Et hyi helvetti. Sulla olisi varaa muuten panna, sulla niitä löytyy, mutta ei. Niitä on joo aika paljon. Millainen ihan mielenkiintoista luova prosessi? Teet paljon luovaa työtä, taidetta ja musiikkia, niin miten sun luova prosessi toimii? Jotkut tulee hitaammin, on perussiedissä, ne kasvaa, jotkut tulee näin. Onko se jotain tiettyä rutiineja? Pidetään breikki. Jes, eli Andy jatketaan, niin sun luova prosessi, haluaisitko kertoa siitä? Se voi alkaa yhdessä pikkuidiksestä ja mä niinku kelaan, joo, tästä tulee hyvä. Tulee tällainen, tulee tollanen. Sitten se kyllä ottaa oman muotonsa ja siitä tulee jotain ihan erilaista. Sitten se on mitä se on, kun se on valmis. Se on niinku jonkunlainen ikuinen virta, eternal flow. Vähän niinkä pyhä henki. Sä pluggaat, sä tunnet, että se menee sun läpi. Ja se on tajuton fiilis. Sä tiedät, että ei tää tuu musta. Tää tulee korkeammat. Mun täytyy vaan olla kiitollinen, että mulla on lahja niinkö channelingit kanavoida. Niin nimenomaan, että sä kytket itsesi jonkin korkeampaan ja pystyt itsesi tuoda sen. Sun täytyy kunnioittaa sitä. Se on ihan eri juttu, kun pitää keksiä kitarariffi. Siinä ei ole mitään pyhää. Ja sen kuulee, koska se musa ei, se kuolee nopeasti. Aidot biisit, ne soi ja ne soi ja ne soi. Niin kuin kerratko jotain Anoruks, Don't You Ever Leave Me, niin mä näin joka vuosi vieläkin hienoja rojalteja kaikissa niissä biiseissä, mitä mä kirjoitin niinkö helvetti 16-vuotiaan, 17-vuotiaan. Eli se toimii suht samalla tavalla sulla niin kuin ihan vaikka jos olet maalaamassa tai sitten jotenkin kirjoittamassa, että se itse prosessi on? Prosessi on miltei sama. Taiteellinen prosessi. Voitollinen prosessi on, että sä teet taulun. Sun ei tarvi lähteä minnekään, sä saat enemmän kuin bändi ikinä sais. Ja kaikki tulee sulle ilman välikäsi. Bändin kanssa pitää maksaa helvetin monelle palkkaa. Ja monen elämä ja monet on perheellisiä, niiden toimeentulo on siinä, että se tuo myös vastuuta, että sun pitää olla kondiksessa. Sä et voi olla niin kuin mun yksi ystävä, mun vaimon Andron serkku Johnny Thunders oli aikoinaan vähän sattumiskondiksessa, koska sen ympärillä oli bisnesihmisiä, jotka elää siitä, joilla on perheet, ja se nukahti välillä keikoilla. Mutta se oli hyvä, se oli fantastinen. Mutta ikävä kyllä se hyvä, sä et ikinä tiennyt mikä ilta se oli. Sattuuko se tänään vai vasta 4 illan päästä, riippui tilanteesta. Tiedätkö sen ison mainosseinän, mikä on tuossa Foorumin kylässä, tiedätkö se iso mainospaikka siinä? Okei, no semmoinen Suomen isoin tyylin mainospaikka, missä on monilla esim. Artisteilla ollut oman levyn mainoksia siinä, niin jos saisit sen niin itsellesi viikoksi tai 2 viikoksi niin käyttöön, mutta siinä ei saisi olla mikään sun oma mainos, vaan siinä pitäisi olla joku teksti suomalaisille ihmisille, niin mitä kirjoittaisit tähän mainokseen? Löydä itsesi. Se oli erinomainen. Ihmisten ei pidä kuunnella paskaa. Sillä jos ne pystyisi välillä sulkea korvat ja vaan katsoo mitä tapahtuu. Se olisi positiivinen askel eteenpäin. Okei, jos sä menet internetiin, älä käytä silmissä, jos sä menet HuffPostiin. Sillä sä et tiedä mikä on totta. Luultavasti kaikki bullshit.
parempi. Mä haluaisin sanoa ihmisille, älkää todellakaan luottako noihin teidän internet-uutisiin. Ei ole väli, vaikka ne on CNNiltä, Al Jazeeralta tai BBCltä. Ne on kaikki puolueellisia osittain enemmän tai vähemmän tiettyjen juttujen puolesta ja tiettyjä juttuja vastaan. Ehdottomasti. Täysin samaa mieltä, ei kannattaisi lukea ollenkaan. Tai parempi olisi elämässä, ei lukisi ollenkaan uutisia. Mä en pahemmin enää nykyään lue. Sama. Sitten mikä ollaan kysytty kaikilta vierailta perinnöstä. Sä oot selvästikin jättänyt jo Hanoi Rocksin kautta niin kuin perinnön tähän maailmaan, mutta onko sulla vielä jotain muuta, mitä sä sit kun aika jättää, niin Kun mä lähden, mulla jää kauhean kasa tauluja ja kauhean kasa biisejä. Ja Hanoi Rocks, mitä ne muut jävät vaan jatkaa bamlaa. Tullaan aina tunteen mun bändinä. Kattokaa kuka kirjoitti biisit, katsokaa kuka omistaa nimen. Mut mä täytyy myös muistaa, että mulla oli ihan mielettömän easy 30 vuotta. Plus olla vaan soolorytmikitaristi molempia, koska naastimies. Moni luuli, että mä soitin kaikki soolot Hanoissa. Nasse oli yhtä tärkeä. Sibbo Varja. Terveisiä Nasselle, ihana jäbä. Soitti paljon niitä sooloja. Jos sä tiedät meidän kitarasoittotyylit, sä huomaat heti eron, kumpi soitti missä. Mitä sä kysyit? Siis, kysyin perinnöstä, minkä haluat jättää tänne maailmaan. Sanoin, että sä oot selvästi jo jättänyt. Se perintö, minkä mä haluan jättää, että perintövero katoaa Suomesta. Se on niin kuin Ruotsissa. Se on sairasta, että vittu sukupolvi toisen jälkeen samassa kamassa maksetaan vero. Se on valtio. Silloin valtio flöittaa. Se on bullshit. Fuck you. Ja suomalaiset on liian passiivisia. Pitäisi olla enemmän kuin ranskalaiset. Menkää kadulle, ottakaa Molotov-kokteilit, helvetti. Menkää eduskuntatalo eteen. Lopettakaa perintövero. Kela, ihmisillä on nuoret perheet, joku kuolee, yhtäkkiä ne onkin veloissa siksi, että se tyyppi kuolee. Mieti, sairasta. Ja ne joutuu myymään kaiken, minkä ne on perineet. Ja se oli ne isoisat, että Futsi ja Faija tai joku oli maksanut jo perintöveroita uudestaan ja uudestaan. Tämä on tätä bullshittia, politricks. Mä en usko politiikkaan tässä maassa. Täällä on vaan politrikkaa. Kato näitä politiikkoja. Kuka haluaa niistä auttaa yhteiskuntaa oikeasti? Vitut. Ne haluaa kullata omat fikat. Ja mä oon katsonut sitä vuodesta toiseen. Ja idealistina silloin on ollut ehkä 2-3 hyvää, jotka on yrittäneet. Jos sä lähdet auttaa yhteiskuntaa, lähdetään pointista, että okei, yhteiskunta maksaa sun ylläpidosta, mutta ei mitään helvetin Stalin-trippiä, niin kuin, että keräillään kädiläkkejä ja niin edelleen. Se ihan normaalista, mutta sä todella oot hyvä. Sun täytyy olla niin hyvä organisoimaan, sun täytyy tajuta infrastruktuuri, sun täytyy tajuta finanssimaailmaa. Ja mun mielestä suuri osa Suomen politiikoista ei ole päteviä. Ne lupailee paljon, mutta ei tule siis mikä se on? Results. Tuloksia. En näe tuloksia. Oma edun semmoisia tavoittelijoita monet niistä. No sitähän ne on opportunisteja. Hei, tähän onkin erittäin hyvä lopettaa. Ei voi muuta kuin oikein paljon kiittää Andy, että pääsit paikalle. Oli erittäin mahtavaa päästä. Ihme, että kysynyt, onko sua pyydetty politiikkaan. Onko pyydetty? On. Arvaa, mitä mä sanon. Hell no. Paljon pahempaa. Niitä beep beep sanoin. Ei mitään, ei paljon kiitoksia Andy. Kiitti.